No niin, seuraavaa haastattelua ja tällä kertaa vieraana Ronnie Ronde Appel Visu Gamingin joukkueesta. Ronde, kiitos, että olet päässyt haastatteluun. Miten on lähtenyt vuosi rullaamaan? No, vuosi on lähtenyt ihan mukavasti uuden tiimin parissa. Ollut tosi semmoinen mukava fiilis pelata niin kuin verrattuna aikaisempiin tiimeihin, että on ollut paljon niin kuin hauskempaa. Okei. Teillä on, teillä on ollut ehkä vähän, miten mä nyt sanoisin, kaksijakoiset tulokset tähän mennessä, jos alkukautta rupeaa käymään läpi. Mutta se on ehkä kyllä tärkeää kuulla, että se tekeminen on kuitenkin hauskaa, koska se lupaa varmasti tulevaisuuden kannalta ihan hyvää. Mutta käydään vähän myöhemmin noita Visun tuloksia läpi tältä vuodelta. Mä haluaisin kysyä sultakin ihan alkuun, niin kuin kaikilta muiltakin haastateltavilta tähän mennessä, että mikä on sun ihan ensimmäinen CS-muisto? Ihan ensimmäinen CS-muisto on varmaan, ainakin kaikista CS-peleistä. Joo, kaikista CS-peleistä, joo. Olisiko ollut varmaan 2009-2010 Mutsin läppärillä, pelasin touchpadilla, kräkättyä CS-source Deatronia. Okei, no siitäkin on, siitä on muutama vuosi. Entä sitten Goon parissa? Goon parissa varmaan 2015 tai 2014. Okei. Pelasin Broidin PC:llä matchmakingia ilmaisen lupauksen oli koulussa. Se on, kuulostaa jotenkin aika sellaiselta niin kuin tutunnolliselta tekemiseltä. Paljon sinulla on tullut pelitunteja siihen mennessä? Tai tähän päivän mennessä Goon parissa? Jos murfit lasketaan, niin varmaan joku 8500. Oho. On siinäkin kyllä ihan kirpeä määrä tullut vietetty aikaa serverillä, vaikka sit osa olisikin loppuaikaa, mutta joka tapauksessa. Mutta jos lähdetään katsomaan sunkin historiaa, että mistä ne pelitunnit olisit oikeasti koostunut, missä joukkueessa sä oot pelannut, sä jo vähän muutenkin mainitsit, että, tai viittasit aikaisempiin joukkueisiin. Ihan ensimmäisen merkinnän, mitä mä sulta löydän, on 2020 Rehti. Ja tähän Rehdin joukkueeseen on palattu jo muutamassa haastateltavassa, kun tässä samassa paikassa on käynyt niin Jelo kuin Henu. Mä oikeastaan Ile ja Jimpätti enää vaan puuttuu. Ja toivottavasti nekin saadaan sitten jonain päivänä siihen haastateltavaksi. Tosiaan 2020 Rehti ja Winter Assemblit sinne kuolla sitten. Minkälainen fiilis on siitä joukkueesta jäänyt? Se oli ihan aivan helvetin hauskaa, jos näin suoraan sanotaan silloin pelata. Niin kuin, ei otettu niin tosissaan, mutta samaan aikaan niin kuin yritettiin kuitenkin, kun pelattiin. Sitten se huomasikin, että hetkonen, mehän pärjätäänkin täällä kaikille. Sitten me päästiin niistä guoleista läpi, kävi vähän köyhät siellä assuilla, kun mulla oli 39 astetta kuumetta ja kurkku ihan paskana, niin mä en pystynyt puhumaan siellä. Okei. Okay. Jos mä ihan väärin katsoin, siellä assujen puolella sit tosiaan taisi käydä vähän köyhät. Oliko se kaksi matsia ja kummatkin turpaa ja se oli se lohkovaihe sitten sitä myötä tapoteltu. Mutta se oli kuitenkin ihan kova suoritus kuitenkin silläkin jengillä yleensäkin päästä sinne assuille. Pelästi sitten mitään muita turnauksia sillä kuin assu? Kyllä me jotain kuolee pelattiin, jotain niin kuin Dreamhack kuolee ja tämmösiä, mutta okay. En niistä hirveän pitkälle pääse tietenkään miksinä. Sieltä tulee. Meillä kävi varmaan kolme kertaa putkeen silleen, että meillä oli toka siidi. Silleen niinku, että toka siidi vasta, eli joku Navi Akademia oli instana vastassa. Okei. Okay. Kävi vähän köyhää niissäkin. Sitten kyllä me jotain ihan pikkuturnauksia pelattiin, joku Kuusama GG Super Series ja tämmöstä. Ei nyt välttämättä ihan kaikkein kirkkaimmissa valoissa vielä siinä vaiheessa. Jos lähdetään jatketaan sun historian parissa, sä päädyit sitten lopulta tuohon joukkueeseen. Tai Linari, minkä kanssa te Conqueriin liityitte, kerkesti sitten pelata oliko se vedonalaisuudessa, missä te hetken aikaa siinä? Me pelattiin vaan ne felit silloin, vai mikä se olikaan, niin me oltiin siinä vaan vedon orga nimellä, koska se oli rekisteröidetty vedolla siihen turnaukseen silloin. Joo, tästä pelattiin vaan se silloin vedolla. Joo, tästä me Jelon kanssa hetki juteltikin, mutta aina unohdan, että mutta ei meillä mitään soppareita ollut vetoa. Joo. Eli sitten Conquer oli sillä Linarilla tosiaan se ensimmäinen niin sanotusti oikeasti joukko, mitä te edustitte ja mikä oli se homman nimi. Tosiaan Jelo, Kontsero, Sirva ja Ninlex ja viime syksystä siis puhutaan. Eikö se ollut elokuu, kun te siihen Conquer Gamingin riveihin tulitte ja viime syksynä? Joo, joskus silloin syksynä se oli. Joo, mä muistan, että ensimmäisen turnauksen, mitä mä teidänkin matkaa selosti, taisi olla ne Elisan, oliko ne SM-karsinat? Muistan, taisi olla niitä, mitä mä kävin silloin syksyn aika joka kerran sellaista. Mistä te osallistuitte yhteen sun toiseen myös
pienempää turnauksia syksyn aikana ja sitten esiä vein. Joo, johonkin eSportal turnauksia osallistuttiin silloin tienaajat nimellä ennen konkurssia. Ai niin, totta. Totta, se olikin ihan mielenkiintoinen. Mutta joo, tosiaan viime syksy Conquer Gamingin riveissä. Minkälainen fiilis sulta jäi viime syksystä? No siis, vähän jäi silleen, niinku, silloin kun disbandatti, niin silloin jäi vähän semmoinen paskanmaku suuhun, kun... Okei. Okay. No niinku, tuli vähän silleen puskista, että okei, okay, Jelo menee Sin, se oli niinku... Kyllä. Se oli tiedetty jo. Sitten tulee niinku, yksi päivä tuleva WhatsAppissa viesti, että mennäänkin Savoon. Okei, okay, eli se ei mennyt. Ihan välttämättä kaikki taisin sääntöön mukaan. Mä vaan mietiskelin, että mitä selvettiin mä tästä teen tässä. Niin, tää... Onneksi Airax laittoi kuitenkin sitten viestiä, että kisussa sä vois käydä pelaille. Joo. Tää kaikki taitaa olla siinä aika vuodenvaihteen tienoilla, milloin käytiin myös niitä Elisa Nordic Championshipin karsintoja. Mut siis ennen sitä disbandia okay. Oli tosi mukava joukkoa pelata. Okei. Okay. Jelo ja Sirva, tosi hauskoja kavereita. Juttelen vieläkin Jelon kanssa varmaan joka toinen päivä vähintään. Okei. No, Sirvan kanssa ei niin hirveästi, kun se pelaa aika paljon kaikki Pelaatcom Legendsia ja tämmöstä, mutta... Niin se jaksaa grindata. Jos hetki aikaa puhutaan vielä Conquer Gamingista, siinä oli ehkä vähän enemmän kuitenkin odotusta. Miten sä itse näet sen? Ehkä omasta näkökulmasta, niin siinä oli ehkä vähän enemmän kuitenkin odotusta silläkin Linarille, että olisi pystynyt pärjäämään, mutta jotenkin jäi vähän syksyn aikana niin sanotusti piippuun. Joo, siis mä mietin niin kuin kaikki random Suomi-miksteri, niin kuin meidän kryptoniitti, että kyllä. Ihan sama mitä me tehtiin, me saatiin vaan turpaan. Se oli aivan hirveetä niin kuin, silleen, niin kuin mentaalisesti, että menee niin kuin sillä periaatteella, että aina pitäisi voittaa niitä huonompia tiimejä vastaan. Ja sitten tuleekin tukkaa, niin siinä oikeasti alkaa ottaa aika kovasti takaraivosta. Kyllä, uskon sen. Oliks yhden turnauksen te voititte? Eikö se ollut oikeastaan se viimeinen turnaus, mihin te tuolla linnalla osallistuitte? Se oli se Visman turnaus. Joo, kai. Joo, tällainen muistikuva mulla olisi. Mutta joo, kuitenkin esiä meinistä pääsitte playereihin, mutta playereista tuli takkiin. Ja sitten oltiin jo hyvin pitkällä syksyssä ja sitten alkoi, mitä mä nyt sanoisin, itse aika tällainen hurlum hei aika siinä vuodenvaihteen tienoilla. Linarit meni aika monestakin joukkoista, varsinkin esä meni puolella uusiksi. Ja siellä Elisa Nordic Championshipissa nähtiin kyllä semmoista konttaamista suurimmalta osalta esä meni joukkoista tätä alta pois. Mutta siitä päästään sitten aasinsilalla nyt sitten Visu Gamingin riveissä vuoden alusta. Siellä joukkuekavereina Airax, Jerppa, Bulrik ja Hung. Ja teillä on ihan mielenkiintoinen linari. Minkälainen fiilis tällä hetkellä pelata? No, kuten aikaisemmin sanoin, että aivan helvetin hauskaa ollut pelata. Todella mukavia kaikki niin kuin ihmisinä. Tosi hauskaa jutella niitten kanssa. Olla vaan niin kuin, ei tarvii edes pelata, olla vaan tessussa. Niin voi olla vaikka monta tuntia vaan sillä heittää järryä niin sanotusti. No toi kuulostaa kyllä hyvältä, että tollaisten pitääkin olla. Ja kyllä sen pitkällä tähtäimellä sen on pakko näkyä myös tuloksissa senkin. Ja mä vähän aikaisemmin tuossa sanoin, että teillä on ollut vähän kaksijakoiset tulokset. Esi ja Main ei välttämättä lähtenyt ihan niin hyvin rullaamaan, mitä varmasti jotka olisi toivonut. Te olette nyt tilanteessa 5-6 tappiota. Teillä oli tänään yksi matsi. Eli te olette nyt kahden voiton voittoputkessa. Mutta sitten taas, jos katsoo muita tuloksia, Pelaatcom Spring Seriesistä otitte viime viikonloppuna jatkopaikan. Ja nyt te olette menossa tuommoisen turnauksen kuin eSportal Nordic Invitational. Että okei, ei ihan koko ajan mennyt välttämättä hyvin, mutta kuitenkin sitten on aikamoisia valonpilkahduksiakin. No siis noin ESEA alkupelit tuntuu, että meni vaan penki alle, kun ei ollut tarpeeksi bräkkiä alla. Okei. Okay. Sitten kun on ollut noita qualifiereita, ollaan päästy niin kuin best of ykkösiin pelaamaan omia mappeja niin kuin melkein joka karsinnassa. Ja sitten kun oli noita Pelaajat.com Seriesin karsinnat, siinä ne loput tuli best of kolmosia. Niin saatiin omia mappeja, paitsi silloin siinä finaalissa Savoa vastaan. Meillä oli 0 bräkkiä Dust kakkosessa. Joo. Mä vaan sanoin Tessuun joka kiesi, että käydään vaan tienaa tuolla. Että mä käyn piikkaan bossille raakana vaikka tosta jotain tommosta. Ei niinku ollut mitään semmoista niinku oikeeta taktikointia siinä tai mitään. Niin, mä ehkä olisin myöhemmin halunnut tulla tuohon vielä takaisin. Etteikö te ollut aika pahasti Dustissa vielä tappiolla? 12-4 oli pahimmillaan, okei. Okay. Joo, ja siitähän nähtiin Twitterissä sitten
vastustajajoukkueelta twiittiä, että ei, ei nyt teidän sekoiluun sitten ikinä adaptoitu. Toi nyt kuulostaa kyllä ihan siltä, että mistä se twiitti oli sitten peräsi, jos kerran toi, että käydään tienaamassa vaan kuivana avikalla jostain. Niin mä rupean ymmärtämään, että mistä se twiitti on peräsi ja mistä siinä puhutaan. Mutta sä sanoit tuossa aikaisemmin, mä tarran kiinni tuohon präkkäämiseen, koska mä haluan vähän kuulla myös, että miten sä präkkäät. Sä oot kova osuja. Sä olit viime syksynä Esiameinissä. Otitko kolmanneksi niitä frageja vai neljänneksi eniten? Mutta kuitenkin ihan siellä kotimaisista ampuista top kärkisijoilla. Niin miten sä treenaat? No siis, jos aivan totta puhutaan, niin mä en oikeastaan edes hirveästi frakin lisäksi pelaa muuta kuin pikkasen DM:ää ja okay. Välillä ehkä matchmakingia kavereiden kanssa, pari Facebookia, mutta en mä oikein silleen, välillä katon ehkä demoja, mutta en mä nyt silleen hirveästi präkin jälkeen, kun me katsotaan kuitenkin präkissä aina demoja. Meillä on semmoiset 5-6 tuntiset präkkipäivät, 5 kertaa viikossa, niin oho. Siinä tulee katsottua niitä demoja samalla. Niin kun me katsotaan niin kun jokaisen roolin periaatteessa aina demoja. Okei. Niin se on niinku, ettei tarvi omalla ajalla sitten aina vaan istua koneella katsoa pelkkiä demoja. No se varmasti kattaa kyllä tietyllä tavalla myös sitä, jos te katsotte niitä kerran yhdessä. Tämä on ihan mielenkiintoinen kuulla myös, miten eri joukkueet treenaa. Niin, silloin varsinkin kaikki tietää, että mitä sä teet, jos on joku tietty, niin kuin Jussi sanoo vaikka, että me ei vetä pois, niin, niin sitten kaikki muutkin tietää, että mitä mun pitää tehdä siinä. Niin, aivan, mitä odottaa. Mitä odottaa. Sä pelaat tällä hetkellä bossilla, eiks vaan? Joo. Mutta onko se sun lempirooli? On, aina ollut. Okei. Okay. Okei, mun piti toi kysyä, nimittäin kuitenkin Concord Gamingissa sä et pelannut alussa sitä pääroolina, vaan se oli sillä kontsarolla. Mutta sitten loppuvaiheessa... Se oli sen takia, kun Nindex näki ne mun... Ja Nindex näki sen mun entry frag success rateen. Okei. Sitten se kysyi mua pelaamaan. Se pisti mut ekana entryks, mutta se ei oikein lähtenyt. Okay. Mä pelaan erittäin hitaalla senssillä, niin se on vähän vaikea aina swimbailla sillä. Okei. Niin sit... Mut pistettiin semmoseen secondary AVP-rooliin kautta semmoseen supporttiin välillä. Joo. Mä olin semmonen vähän adaptoituva rooli siinä. Okei. Okay. Mut sit ainahan mä kuitenkin tykkään pelata bosseja. Joo. Aina ollut lempirooli. No, nyt pääset sitä taas sitten painamaan. Te pelaatte aika, tai treenaatte aika paljon. Ja varmasti tulee pelattu. No, mitä sä tykkäät sitten tehdä ihan CS-ulkopuolella? No siis, mä tykkään... Aina lähtee Irlien kanssa jonnekin, me käydään vaikka ajelevaa autolla tai jotain. Ihan mitä vaan, menee vaikka sen luokse vaan hengaa, tehdään safkaa yhdessä jotain. Okei. Okay. Kuulostaa ihan lystikkältä, millä saa kyllä varmasti ajatukset pois CS-parista. Mennään eteenpäin, mietitään vähän tulevaa. Te menitte tosiaan noista Pelaajat.com-siirissistä jatkoon. Sieltä on tulossa kovempia joukkueita vastaan. Mitkä sun odotukset on itsellä, jos sä rupeat miettimään vaikka noita seuraavan tason Suomi-joukkoja, mitä normaalisti mielletään, vaikka puhutaan SJ:stä, puhutaan Hornetista, puhutaan Kovasta, että kun te pääsette niitä sitten aikanaan todennäköisesti haastamaan erilaisissa Suomi-turnauksissa, niin mitä sä odotat, miten te pärjäätte semmoiselle joukkoille? Siis mä veikkaan, että jonkun kuukauden kahden sisään niin ei välttämättä voiteta vielä best of kolmosissa, mutta voidaan niin ottaa mappia ja pistää tiukkaan kampoihin, mutta kyllä mä ajattelin niin silleen, että jos me puoli vuotta pysytään tiiminä, niin sit voi olla, että voi alkaa voittaa nyt best of kolmosia ja tämmöstä. Okei, eli se kuitenkin vie aikansa joukkueelta. Kyllä mä ainakin oletan, että jos Pelaajat.com siirissä, niin saadaan ainakin saataisiin yksi best of kolme voittoa se mun tavoite siinä, jos on jotain hyviä vihoja. Okei. Niin, sitähän ei ole vielä julkaistu, että ketä siellä oikeasti on sitten vastassa ja sitä bracketti, niin sen aika näyttää. Mennään tuo eSportal Nordic Invitationiin vielä, koska se yllätti mut, että olette sinne yleensäkään päässyt karsimaan. Ja tuosta kun mä rupesin katsomaan noita joukkueita, mitä tulee vastaan, niin teillä on ensimmäisenä vastaassa Singularity HLTV-rankin 148, ja se tosiaan tulee lauantaina sitten vastaan, mutta siellä on myös Lilmiksi 56 tällä hetkellä, Young Ninjas 97, Astralis Talent 117. Millä mielin lähtee haastamaan näitä pohjoismaisia jengejä? Olisi kiva ainakin voittaa IMO 1 tai 2 matsia tossa, niin kuin toi Singularity, musta tuntuu, että meillä voi olla ihan hyvät chanssit siinä, jos me saadaan hyvät mapit
Mut musta tuntuu, että kun ne on pikannut paljon Vertigo ja Overpass, mitkä ei oo meidän mappeja ATM. Joo. Niin siinä voi sit käydä köyhä, jos tulee esim. Kolmanneksi mappiksi joku Dusty tai joku tämmönen. Sit se voi olla vähän... Voi olla, että menee penkiölle, mut toivon, että ainakin voitettais singularita tossa. No se olisikin varmasti jo iso. Mitä se merkkaa niin kuin esimerkiksi teidänkin tasoiselle joukkueelle, mikä pelaa nyt vaikka esi- ja mainissa, ei ole vielä oikeastaan HLTV-pointseja, niin se, että pelataan HLTV-pisteistä? Musta tuntuu, että niin kuin tässä vaiheessa me ei oikein niin kuin pelata niistä HLTV-pisteistä, vaan yritetään vaan saada nimeä, tiedätkö? Totta. Että saadaan niin kuin näkyviä vaan, että me pelataan niitä HLTV-pelejä ylipäätään. Just, no ihan varmasti näin. Ihan varmasti kuitenkin näin. Kahdella tiimiläisellä ei ole vielä HLTV-profiilia, että saavat tästä sitten lauantaina. No, mutta sekin on steppi taas silläkin omalla uralla eteenpäin. Tulee se HLTV-profiilikin. Ei ole enää botrikkaan tuolla Dog777 itsekseen HLTV:ssä. ei asiat vierähtää eteenpäin, mutta jos puhutaan tulevasta ja miten asiat vierii, niin ootko laittanut mitään muuta tavoitetta vuodelle 2021? No silleen, että olisi ainakin, saisi impact ratingia nostettua vielä tosta HLTV:stä. Okei. Mä haluaisin, että se olisi siellä ihan oikealla puolella kärjessä, siellä vihreän päässä. No sitä varmasti toivoo jokainen pelaaja. Mutta ei siis oikeasti vaan sitä, että niinku kehittyisin itse parempi niinku niinku entryjen ottamiseen avikalla. Okay. Musta tuntuu, että niinku tosi vaikea välillä teropuolella mun ottaa mitään entry-dueliä, paitsi niinku jos pelaa sille ihan bugityyliin, niin sitä voi välillä vaan käydä jossain tienaan. Mut siis silleen muuten vaan niinku hyviä tiimejä vastaan on oikeesti aika vaikea ottaa bossilla entryä. Kun tulee niin paljon niin kuin kamaa aina vastaan. Mä mietin silleen, että jos saisin sen niin kuin nostetettua tuolta, mikä on mulla varmaan 50-pinnanen ATM, niin 60 edes, niin se olisi ihan kiva. Miten sitä voi treenata? No sit pelaamalla vaan enemmän niin kuin parempia tiimejä vastaan. Me ollaan päästy ihan hyvään prähkiryhmään tossa. Okei. Nyt niin, me ollaan pelattu ihan OK-vihuja vastaan siellä, niin mä sit koitan siinä niin kuin omaa peliä harjoitella enemmän. Okei, tämä on mielenkiintoinen kyllä kuulla. Sitten ihan vikara kysymyksenä, niin minkälaisia tavoitteita sulla on sun ura kannalta? Sä oot 19 vuotta, joten sulla on kyllä niinku pelivuosia edessä vielä rutkasti. Tavoitteet omalle uralle on varmaan se, että pääsis joskus johonkin niinku oikeasti hyvään tiimiin, niinku, millä voi päästä johonkin isoin turnauksiin, niinku semmoiseen, niinku, missä on oikeasti niinku vaikka vähintään kuin 50 000 katsoja tai tämmöstä. Niin kuin ei tarvi voittaa edes vaan kun pääsis semmosiin pelaamaan. Kyllä, sille seuraaville tasoille. Aika näyttää. Ja mä toivon, että Ronde, että mä saan sut uudestaan taas haastatteluihin sen matkan varrella, niin katsotaan, että mihin se polku sitten vie. Mutta me ollaan aika tehokkaasti käytetty se 15-20 minuuttia, joten mä kiitän sua siitä, että pääsit tähän haastatteluun mukaan. Ja toivotan tsemppiä noihin tuleviin turnauksiin. Yes. Kiitos. Tosiaan tuosta nimien alta löytyy noin meidän Twitter-tilit, käykää ihmeessä laittamassa kanavat seurataan. Ja jos tykkäsit tästä haastattelusta, niin painaa ihmeessä sitä yläpeukkoa tälle videolle. Ja jos haastattelut kiinnostaa jatkossa, niin laitat kanava seurantaan. Nimittäin lisää haastatteluja on tulossa niin tällä kuin ensi viikolla.